Tässä videossa laitetaan terassi kesätunto, eli laitetaan sohvat tai sohvatalusteet paitoilleen tai tämmöistä bestään terassia ja tämän tyyppistä ja näin edelleen. Mennään hakemaan yläterasta sohvatyynyt ja semmonen tuoli. Haetaan aina rumpuhuoneesta. Eli täältä. Mä oon pestyt tuon terassin, mutta otetaan, jos joudutaan pestä vielä yhden terassin. Eli otetaan tämä tuoli. Tuo. Toi tuoli. Nämä tuulut, nämä tyynyt siihen tuoliin. Mut sitten ei muuta tu. Nää on saatu pois, niin sitten aletaan laittamaan sohva. Mä otan nää pois, nähän tuossa. Laittaa vaan tyyni ja sit vaan tonne vaan. Lentää ihan mainio hyvin nää taitti tyynyt tällä, niin tää menee paljon nopeammin tutilee tällä. Ja sit tosta tonne. Nää varmaan pitää putsata, mutta nälleen menee taitti. Taitti hyvin ja taitti myös menee nopeasti. Vähän pitkälletti vai? Yli pöydällä. Laitetaan tohon tohtiin, niin samalla nyt. Näette näin ollut. Tämmöset tuolit. Hyvä. Tää oli tämmönen matto ja jalatatuti. Ja tämmönen jalta, hyvä jalat ja jalat. Sitten tulee pöydän jalata. Itse pöytä. Sitten tulee tämmönen tuoli. Ja se mä en, sen mä voisin tehdä näin. Laitan sen itse, mä tälleen. Ja sitten tulee viimeinen, mut ei vähäisempi. Tämmönen tuoli viimeisellä sen laittaa. No, tässä oli taitti. Mä menin nyt alas. Mennään laittaa näin. Tavarat tonne, niin täytyy mennä laittaa ne paitoille tietysti. Eli sohvan antaa ja niin edelleen. Eihän ne tosta itsestään mennä. Täytyy laittaa. Nyt on laitettu toi sohva paitoille ja sain sen ystin jo helposti pitää. Ja nyt ne tarottiin tossa, niin se vähän meni paremmin. Mut sitten näitten pehmusten putsaus. Eli mä en putsa mitään, mutta tää on vaan pitää siitä pölyä tai mitä nostaa ja vien aina vaikka tuohon pöydälle. Ja taitti täällä läpi. Tälleen. Ihan vaan todella. Voi vähän. Tai jos on taas, niin tähän on. Tälleen. Näin. Jää tämmönen pino. Näin. Putsaa näin ja ne laittaa ne tuonne. Tuoli tonne ylös ja katsotaan mitä matto sinne laitetaan alle. Niin tuodaan tänne pöytä, eli tää on helppo tuota. Eli avataan näin. Laitetaan se maahan, laitetaan ottaa. Sitten tästä tulee taas tänne taso. Meni just tää väärä, mutta taas tänne taso. Niin pitäis vaan vahduttaa tänne. Ota se mennyt päällä. Ehkä väärän tätä. Mut jotenkin tälle. No, tehtiin tää. Tolleen. Jotenkin sillä, että toi on tossa ja
Toi on tuolla. Mä en tiedä mitä. Mä tein sitä väärä. No ne sitten nää alusteet. Eli nää. Ja tahtoo, ettei täällä ole mitään lehtiä. Täällä on vähän. No, eli. Ja sit vaan. Ne tieto sinne. Mä voin vähän tääntää teitä. Eli ennäänä on se, että laitetaan nää niinku. Nämä. Tällaiset päät. Näin. Alas ja sitten nämä toiset päät, niin se on niin kuin selvä. No niin, ja ne menee tuohon, vähän vaihtelee tähän kuvaksi. Niitä oikea määrä täällä täytyy olla. Näin. Ei vielä näitä oikeeta. Tuo on vähän lehtiä, niin mä ihan vaan törmää ja vähitän tuolta. Noin. Sitten laitetaan taittiin sieltä. No ja voi istua. Näin. Jotaisen pulmaan tulee yksi. Näin just putsattu. Vähän ammeltiin tosta. Tässä on ihan vähän määrätä, mutta ei jäljellä hajota. Laitetaan tuonne pulmaan. Ja tonne. Nyt meillä on valmis sohva. Tiiniä ei ihan tuota seinää vasten. Vähän sen tapahtuja alla. Mä haluttaa tuohon toista tapahtuja alla. Eli tuohon tohta. Miten tää laitetaan? Eli täällä on tämmönen naru. Tämmönen sininen naru. Sä vedät sen tuota. Ympäri. Sä oot ihan uhmaa torteuteen. Mä laitan sen alus tuohon torteuteen. Sitten. Mä laitan tän narun. Ja sitten tuota tämän ylös. Silleen. Toi tulee tuota. Ja yritän saada sen tuota silleen läpi. No, mitä? Noin. Nyt taitti tulisi tuota läpi. Taitti. Näin. Sitten. Siitä se vähän tänne päin. Mä menen itse alas. Tähän on näin helppo. Nyt tuman kun alas, niin se on tuolla ylhäällä, mä saan laitettu tää alas ja vielä tosta hoppeja. Nyt otetaan se testää tuota olemista. Voidaan tästä istua tehtää. Ei tavaru mitään, laitetaan mennä istua. Ja tota, nyt se ei pidä romahtaa. Tuntuu, että vähän alhaalla. Tää on ollut aina. Tässä tätä ihan pittu selitti ylös. Mun mielestä tää on vähän alhaalla. Mä laitan pittu selitti ylös. Ja ihana. Tota vähän pitää sääntää tota näitä, mutta meillä on sohva ja matto. Seuraavaksi laitetaan matto tohon alle ja tohon se tuoli. Että nyt menee nauttimaan tänne. Tää tippis pois vähän puristaa. Turte päähän ja ei muuta tuu sillaa, vaan iPadi tosta tantoo ja mut ihmis on limpaa ja sit lunaa. Niin tantoo myös ja sit vaan ovi teemme tylmäivän sisään ja sit vaan nauttimaan. Ai että. Noin tuohon pöydälle on, että mulla on tässä semmonen pöytä, mihin saa nää taitti. Ai että nää asiat tänne ja sit vaan toi pois ja sit vaan taisti. 15 toi. No ne pöväsit taas tolossa, nyt on päivä toinen. Eilen laitettiin tuo puoli tässä, tai siis valmiiksi. Nyt pestään tää. Onkin tää alusta tästä ja laitetaan se tähän, niin tuolla ei semmoista. Ja sit pestään toi pajan, toi noin lappuset. Lähdetään tyhjentämään tämä. Ensimmäisenä. No niin, aloitetaan etänä tässä. Et otetaan kaikki tavarat pois tätä. Niin, aloitetaan tälle tendiä vastaan, että se jää ne pois. Sivumpaa.
Näin. Tähän voi vielä telillä, mutta sit kun pestää, niin yritetään vähentää telillä. Otetaan tää painekasuri pois. No sitä me ei vielä osaa tätä. Toivottavasti vielä ei tästä. Jos jotain puolelle, tämmösiä nostia, niin se voi haljata. Meillä on tämmöistä mattoa. Voi laittaa. Tuota. Missä näitä? Meillä on tohon mattoa. Ei ehtä. Voi olla pystytään, niin. Sitten vedän tuota ton rettun. Niin laitan toi painepesuri rettu, eli täällä on tämmönen rettu. Oho, jätkä mi vesi. Toinen toisanne. No. Sitten valmistaa, että se on siellä. Tuota. Ensin vuotaa. Jos sanotaan sitä, että se on hyvin tiinitty, niin vuotaa. Mä laitan sen tähän tuossa. Nyt jos on tuolla, niin mä laitan sen vähän. Noniin, niin mä siirrän näitä ämpäri hommaa tähän. Tänne päin. Niin, kun tossa vähän on lehtiä, niin mä painepesulilla. Tällaiset. Noniin. Nyt tulee hyvin. Mutta vähän viinimpi. Sehän tästä lopussa. Näette hyvin. Otetaan teet vähän paremmin. No niin, pestään olla painepesellä, mutta ei ihan lähellä tuosta. Muuten se öljy. Lähtee paremmin. Tää on hyvä, että aina tehotas, niin aloitetaan tää sillä. Paina.
Poşet. Ya bana. Niin, uudella ihan tuntuu. Paidapesu oli päällä, mutta en yhtään.
rahoittaa sitä vaan. Joo. Yes. Noin. Sitten mä testaan ilman. Painetta. Painetta. Tässä vähän tallennaa. Painetta. Mutta ei näyttää hyvältä. Älä tosta mitään. Sitä tolleen päin nyt. Sitten edetään sit toisin päin. Eli ja tota, joo. Tätä näyttää nyt tämä meidän terassi tämmösenä. Ja tämähän sitten tulee näin lamput ja niin edelleen. Täällä näyttää ja tossa otin vaan istua ja niin, oho, niin edelleen. Jee, kiva. Sitten tää on kiva olla tässä. Pyöriä tai tiedä mitä vaan täällä niin pihalla. Tää on tähän saatu putiin. Sitten tossa tohon saa jalat kivasti. Ai että. On kiva olla ultona. Ja mä elitoin tossa sohvalla ultoilmassa. Nyt on jo mitään tekemistä, lisut on viety. Mun otti siis veneen tossa aamulla, niin ei ollut niin paljon porutta, niin mun ei tarvinnut vielä. Niin. Nyt ei muuta tuu elitoimiseen sillasta. No taitti työt on tehty. Todella loppumaisella. Jos tyttäisi filäspistä pelottu ylöspäin ja tämän on jollain sieltä tuolta alapuolta, jos et ole vielä tilannut. Ja me näemme sitten seuraavassa videossa. En nyt tiedä, että mitä videossa sitten on, mutta informoitunut Instagramin puolella siitä asiasta. Ja tää terassi tuli aina puhtaasti tuolla terassihallilla. Mä en vielä tiedä tosta toisesta, kun mä pesin sen osasta. Te nyt katsoa, että se on tuivunut, että tuliko siitä niin puhdas, mutta se voi pestä tahteen otteeseen. Mutta me näemme sitten seuraavaksi myös. Heippaa!